ehkä isoimman hyväksynnän, mikä Blanka sai, ei pelkästään nämä lehtiarvostelut ja kaikki kivat kiiltävät asiat, mitä on tullut, vaan se, että maailman isoin legenda, itselle henkilökohtaisesti myöskin, niin Marco Pierre White, eli maailman kovin keittäjä, kokki, keittiömestari, kävi meille syömässä. Jälleen kerran kävi se klassinen, ensimmäisen kerran ei mahtunut syömään. Se oli vähän noloa. Me ei keksitty mitään, mitä me oltaisiin voitu tehdä. Toisen kerran mahtui siis syömään. Toisen kerran hän mahtui syömään ja oli vähän sellainen niin kuin sekava, että ei oikein tiennyt miten. Ja ei halunnut menyitä, ei halunnut sitä, ei halunnut tätä. Ja ruoka tuli pöytään, niin rauhoittu. Se ei maisto ja oli silleen, että okei, rauhoittu. Kehu lähtiessä, kaikki oli mennyt hyvin. Kolmannen kerran tuli, mahtuu, kun oli tehnyt pöytävarauksen, veti pidemmän kaavan mukaan, söi kaikkea. Ja sit paras asia, mitä tapahtui meille, tuli kehumaan ja sanoi, että yksi parhaimpia ravintoloita Sydneyssä, mieletön ruokaelämys, ihan niin makuja ja niin kuin, että hei jätkät, että nyt olette oikein linjoilla ja jatkakaa samaa rataa. Otti yhteiskuvan kaikkien meidän kokkien kanssa ja lähti tyytyväisen matkoihinsa. Niin parempaa arvostelua sä et voi saada, kun maailman arvostetuin sun oma idoli kokki kehui sun ravintolaa ja sanoi, että sä oot oikein linjoilla.